Nyt siirrymme sitten ohjelmassa eteenpäin. On teemana mielenterveys- ja päihdesuunnitelma 2009-2015. Mitäs tapahtuikaan? Ja Airi Partanen, kehittämispäällikkö, työtoverini täältä THL:stä, tulee kertomaan tästä teemasta. Airihan on ollut mukana tässä hankkeessa sen alusta lähtien, ja hän on varmasti yksi niitä, joka on eniten tehnyt työaikaa tälle hankkeelle meiltä THL:stä, erityisesti viimeisen vuoden aikana, tämän vuoden aikana, ollut paljon tekemisissä tämän asian kanssa. Mutta ole hyvä, kerro näkemyksesi ja sen jälkeen myös esittelet sitten Kaste-hankkeissa tapahtuneita juttuja. Oikein hyvää huomenta kaikille. Toivottavasti mun ääni kuuluu. Mulla on hiukan tämmöinen kireä ääni, mutta se ei johdu tästä tilanteesta, eikä se myöskään niin kuin johdu edes viskistä, vaan flunssa pääsi vähän yllättämään. Voi sanoa, että mä oon antanut kaikkeni tälle mielenterveys- ja päihdesuunnitelmalle, jopa ääneni. Mutta uskoisin, että tästäkin vielä selvitään. Mä oon ollut tässä mielenterveys- ja päihdesuunnitelman valmisteluvaiheessa ja myöskin tässä toimeenpanosvaiheessa hyvin monessa eri roolissa mukana. Ja nyt jos mä saan tuon esitykseni tuosta auki, niin lähdetään sitten kuljettelemaan sen mukaisesti. Mä oon ollut siis myöskin siinä vaiheessa mukana, kun tätä mielenterveyspäihdesuunnitelmaa edeltävät nämä kolme laajaa mielenterveyspäihdetyön hanketta käynnistettiin sosiaali- ja terveysministeriön toimesta. Ja mä haluan nostaa esille myöskin joitakin nimiä tästä vuosien varrelta niistä ihmisistä, jotka ovat olleet tässä mukana. Siis nämä olivat ne ehdotukset tässä mielenterveys- ja päihdesuunnitelmassa. Ne, mitkä pidettiin tärkeinä, niin oli se, että nostetaan se asiakas sinne kärkeen ja keskiöön. Painotettiin kyllä, tai nähtiin tärkeinä, että ehkäisevä työ oli syytä tähän nostaa, mutta paljon käytiin keskustelua siitä, että mihin se painopiste siirretään tai laitetaan tässä suunnitelmassa. Ehkä se nähtiin tärkeänä, mutta kuitenkin niin kuin se pääpainopiste oli tässä palvelujärjestelmän kehittämisessä. Ja viimeisenä tällaisena isompana kokonaisuutena puhuttiin tästä, tai haluttiin nostaa esille näitä valtakunnallisia ohjauskeinoja, että saataisiin tätä mielenterveyspäihdetyötä paremmaksi. Kun tätä suunnitelmaa sitten lähdettiin toteuttamaan, niin voi sanoa, että siinä oli hyvin monenlaista toimintaa ja toimijoita niin kuin mukana. Ja nyt mä puhun tästä kaikesta, lähinnä tästä erityisesti tästä THL:n toimeenpanosuunnitelmasta, ja sitten tulee esille myöskin tämä Kaste-hanketoiminta. Mutta tärkeässä roolissa on ollut tässä myöskin tämä STM:n hyvin laaja-alainen ohjausryhmä, joka on vienyt tätä mielenterveyspäihdetyön yhteisen kehittämisen viestiä eteenpäin, ja omalta osaltaan myöskin tätä kehittämistyötä tehnyt. Mutta erittäin suuri merkitys on ollut siinä ihan alhaalta ylöspäin sieltä alueella tapahtuneesta kehittämistyöstä, jota me ollaan pyritty niin kuin tukemaan. Mä nostan nyt esille tosiaan näistä kolmesta palkista, niin erityisesti tätä THL:n ja tämän Kaste-hankkeiden niin kuin työtä. Mutta sellaisia asioita, mitä mä jo tässä vaiheessa haluan nostaa esille, että siellä todella oli tämmöinen käytännön kehittämistyö taustalla. Pohjanmaa-hanke, Lapin-hanke, Vantaan sateenvarjo-hanke, jossa jo pyrittiin luomaan se yhteinen pohja tälle kehittämiselle. Ja siinä vaiheessa STM:ssä tätä työtä oli edistämässä Sakari Lankinen, ja sitten taas THL:n puolella voi sanoa, että mulla tämmöisenä käsikynkkäkävelijänä oli sitten Timo Tuori. Tämä yhteinen dialogi oli hirveän tärkeää. No, siinä vaiheessa, kun sitten tämä itse suunnitelma valmisteltiin, niin Marja-Liisa Partanen oli tämän suunnitelman valmistelleen työryhmän vetäjä. Ja hän voi sanoa, että tämä työryhmä oli hyvin moniääninen. Tuo suunnitelmakin
näki monta eri vaihetta ja monta eri muotoa, mutta päädyttiin siihen 18 ehdotuksen 4 eri painopistealueella. Tässä vaiheessa, kun sitten suunnitelmaa lähdettiin niin kuin toimeenpanemaan, niin Maria Vuorilehti oli STM:ssä lääkintöneuvoksena ja sitten taas Veijo Nevalainen oli täällä THL:ssä. Tässä voi sanoa, että parina sitten taas tätä asiaa viemässä niin kuin eteenpäin. Mutta meillä oli koko ajan hyvin tiivis yhteistyö kastehankkeiden kanssa ja kiitokset silloiselle viisaalle päätökselle, että mielenterveyspäihdetyöhön ohjattiin, mielenterveyspäihdetyön kehittämiselle ohjattiin tätä kastehankerahaa sillä tavalla, että me saatiin loppujen lopuksi tällä kaudella niin kaikille alueille laajat mielenterveyspäihdetyön kehittämishankkeet. Ja tosiaankin sitten Juha Muuring on ollut tässä nämä viimeiset vuodet tätä mielenterveyspäihdetyön kehittämistä niin kuin johtamassa, ja mä olen ollut siinä rinnalla päihdepuolen asioita niin kuin edistämässä. Ja sitten taas Helena Vorma on ollut meidän turvallinen ja luja niin kuin työtoveri sitten taas tuolla STM-puolella. Että ilman tätä yhteistyötä ei olisi pärjätty, mutta kastehankkeet on ollut keskeiset viemään tätä viestiä eteenpäin. Ja me ollaan pidetty myöskin kastehankkeet tämmöisessä verkostossa, että voi sanoa, että nämä kastehankkeet on lennosta niin kuin vaihtaneet hyviä ajatuksia, ideoita ja käytäntöjä, ja eivät varastaneet toisiltaan, vaan parastivat niitä käytäntöjä. Eli tämä verkostomainen työ on ollut hyvin tärkeää. No, mitä THL:n toimeenpano sitten on kaiken kaikkiaan tässä ollut? No, se on se tätä tiedon tuottamista, tiedon välittämistä erilaisin muodoin. Tuo meidän 380-sivunen tämän meidän raporttisarjan päätösraportti kuvastaa sitä laajaa asiantuntemusta, mitä tässä työssä on karttunut ja mitä halutaan välittää eteenpäin. Me ollaan myöskin vuosittain julkaistu tällaisia tämän mielenterveyspäihdetyön parhaita helmiä näissä tämmöisissä raporteissa, jotka on kuvanneet sekä tätä kastehanketyötä, tutkimusta, että sitten myöskin kentällä tapahtuvaa muuta työtä. Et jos tämän kaiken lukee läpi, niin mä sanoisin, että oma osaaminen vahvistuu, ja sen oman osaamisen varassahan me itse kukin tätä työtä tehdään mistä positiosta tahansa käsin. Et on tärkeää lisätä omaa osaamista ja ymmärrystä myöskin siitä, mitä toinen osaa, niin silloin me pystytään tekemään hyvin yhteistyötä. Eli me ollaan oltu sinne kentälle paljon yhteydessä, mutta on meillä ollut omiakin kärkihankkeita. Ihan alun alkaenkin lähdettiin niin kuin jokaiselle painopistealueelle joitakin kärkiä ottamaan. Ei tarvitse tuosta muuta nähdä kuin se, että alun alkaen nuo keltaiset oli ne lähtökohtakärkihankkeet, ja niitä on tullut tässä vuosien varrella myöskin lisää. Ja nyt mä käyn lyhyesti ne, mitä me ollaan täällä THL:n puolelta erityisesti niin kuin tehty. Tämä kokemusasiantuntijatoiminnan ja vertaistuen kehittäminen on ollut lähinnä tämmöistä tiedon välittämistä eteenpäin siitä hyvästä työstä, mitä muualla on tehty. Eli tässä on pari julkaisua esimerkkinä. Eila Linnanmäen yksikkö on täällä THL:ssä erityisesti tältä osin ollut aktiivinen. Me ollaan pidetty myöskin tätä esillä esimerkiksi Terve-SOSissa. Ja tämä työ jatkuu myöskin osana tätä hallituksen yhtä kärkihanketta. Tämä on tärkeä asia, se asiakkaan äänen kuuleminen. No, toinen asiakkaan asemaan vahvasti liittyvä asia on tämä psykiatrisen hoidon pakonkäytön vähentäminen, jota Juha Muuringin johdolla on tehty tämmöisessä laajassa yhteistyöverkossa psykiatristen sairaaloiden kesken. Ja siitä on nähtävissä tuloksia, pakon käyttö väheni. Se toki alkoi jo ennen kuin tämä mielenterveys- ja päihdesuunnitelma käynnistyi. Mutta toivon mukaan tämä on edesauttanut sen toiminnan edelleen kehittymistä. Ja tämäkin työ jatkuu. Eli siitä laajasta kehittämistyöstä, mitä psykiatrisissa sairaaloissa on tehty, on koottu työkirjan luonnosta, joka tullaan keväällä viimeistelemään sillä tavalla, että se saadaan sitten myöskin kentälle käyttöön. Niitä hyviä asioita on tärkeää jakaa. Ja seuraavat verkostopäivätkin on jo tälle laajalle verkostolle sovittu, eli ne on ensi marraskuussa tuolla Tampereella.
tervetuloa mukaan. Oli todella antoisat päivät, kun olin itse siellä juuri. No mitä me ollaan tehty ehkäisevän työn osalta? Mä jaan nämä asiat kahteen, eli tämmöiseen strategiseen työhön ja tämmöisiin työmenetelmiin. Eli Esa Nordling on ollut täällä meillä THL:ssä vetämässä tätä mielentukihanketta, jossa on pyritty tukemaan kuntia tekemään yhdistettyjä mielenterveys- ja päihdestrategioita. Ja näitä on todella yli 60 kunnassa tehty. Se on ollut tiedon tuottamista, koulutuksessa mukana olemista, työkokouksessa mukana olemista. Eli fasilitoitu sitä, että näitä strategioita syntyy. Ja strategiahan on vaan suunnitelma siitä, että miten me päästään yhteiseen tavoitteeseen niin, että kukin sitä omaa vahvaa sektorinsa osaamista ja voimavaroja siihen käyttää. Eli tämä on varmaan ollut edistämässä myöskin tätä mielenterveys- ja päihdetyön yhteisen agendan muodostumista. Sitten meillä on ollut näitä erilaisia työmenetelmiä tai tämmöisiä ohjelmatyyppistä toimintaa, missä ollaan tehty yhteistyötä, eli toimiva lapsia. Perhe, työmalli on laajasti jo Suomessa levinnyt. Se tosin siirtynyt tässä vaiheessa tämän suunnitelman aikana tuolle mielenterveysseuralle ylläpidettäväksi, mutta se on todella menetelmä, jota kannattaa niin kuin käyttää. Itsemurhien ehkäisyssä on laajaa tietopakettia koottu. Lähisuhdeväkivallan puheeksi ottamista on ollut pilottihanketta. Se on toki paljon laajempikin asia. Meillä on juuri tullut meidän verkkosivulle erittäin hyvä tämmöinen lyhyt video, helposti katsottava video tästä lähisuhdeväkivallan niin kuin ehkäisystä. Eli siellä on paljon tietoa. Ja sitten tätä ehkäisevän päihdetyön osalta, niin me on tehty yhteistyötä alkoholiohjelman kanssa, joka nyt sitten jatkuu ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmana, joka tukee sitä joulukuun alussa voimaan tullutta ehkäisevän päihdetyön lakia. Eli itsemurhien, ylisukupolvisten ongelmien ehkäisyn osalta, niin tyttisolantaus on täällä tänäänkin. Itsemurhien ehkäisyssä Timo Partonen on paljon ollut esillä. Lähisuhdeväkivallan puheeksi ottamisesta Helena Evals ja sitten tämä päihdehaittojen ehkäisy, ehkäisevän päihdetyön toimenpideohjelma Jaana Markkula. No mitäs palveluissa? Matalakynnyksisten palvelujen kehittämisen tukea on kyllä pyritty niin kuin antamaan, ja niin kuin tuossa pääjohtaja totesi, että esimerkiksi tänne lähipalvelujen terveyskeskuksiin työmalleja on kehitetty. On myöskin tämmöisiä laajoja organisatorisia muutoksia tehty, eli menty siihen suuntaan niin, että nämä mielenterveys- ja päihdepalvelut ja sosiaali- ja terveyspalvelut integroituu. Ja THL:n tehtävänä on tietysti myöskin niin kuin yrittää ymmärtää ja osoittaa sitä, mitä siellä kentällä tapahtuu. Tuossa on nyt joitakin meidän tutkimuksia, joissa yritetään tätä muutosta seurata. Mä mainitsin noista tutkimuksista nyt vaan niin kuin pari. Esimerkiksi Feynman, Christian Wahlbeck on varmaan täällä tänään, on hienoa siellä. Ja sitten päihteet mielessä -tutkimus, siinä Justin Stenius ja Kristiina Kuussaari on ollut keskeiset henkilöt arvioimaan sitä, että mitä se integraatio oikein tarkoittaa, minkälaisena se näyttäytyy. Et me käytetään hirveän paljon tätä slogania, että sote-integraatio, mutta on hyvin vaikea itse asiassa yksilitteisesti kertoa, mitä integroidaan ja mitä se merkitsee, miten se käytännössä niin kuin näkyy. Eli tietysti myöskin niin kuin tämä työ meille jatkuu, tämä tiedon seuranta. No entäs sitten tämä palvelujen kehittäminen niin, että siinä katsotaan sitten vielä tämmöisiä, voi sanoa, että erityisryhmiä. Lasten ja nuorten käytöshäiriöiden näyttöön perustavan hoidon ennaltaehkäisyn ja hoidon niin kuin kehittämistä on aloitettu. Päivi Santasaari on täällä tänään varmaan jossakin ja on yhtenä työpajan puheenjohtajana. Ja rahapelihaittojen hoidon kehittäminen on ollut yksi sellainen alue, jota on kehitetty. Tähän on uusi haaste yhteiskunnassa ja olisi tärkeää saada integroitua myöskin tämmöinen toiminnallinen riippuvuus näiden muiden riippuvuuksien niin kuin hoidon yhteyteen. Kenelle se kuuluu? Ei erillisille palvelujärjestelmille, vaan se kuuluu siellä, missä muitakin tämän tyyppisiä ongelmia hoidetaan. Mutta
Vaikeasti rahapeliongelmaisilla on myöskin paljon mielenterveysongelmia, eli se istuu myös sinne tämmöisen osaamisen puolelle. Saini Mustalampi johtaa tätä kehittämistyötä, löytyy tuolta ihan sivusta. Ja asumisen kehittäminen, meillä on ollut nämä isot hankkeet, pitkäaikaisasunnottomuuden vähentämisohjelma PAAVO, joka nyt muuttuu AUNEksi, eli asumisen tuen kehittämiseksi, ja mielenterveyskuntoutujien asumisen kehittäminen. Jouko Karjalainen ja Esa Nudling on ne nimet, jotka tässä yhteydessä kannattaa muistaa. Ohjauskeinojen kehittäminen. No, parhaan ymmärryksemme mukaan olemme antaneet tukea STM:lle erilaisissa lainvalmisteluissa, ja sitä työtä kyllä riittää tulevillekin vuosille. No, mielenterveys- ja päihdesuunnitelmaan liittyviä verkkosivuja ollaan päivitetty. Ei olla oltu kovinkaan tämmöisiä interaktiivisia tai dynaamisia, mutta nyt on tarkoitus päivittää ne sivut niin, että se tieto, mikä nyt on tässä vuosien varrella kertynyt, se on myöskin siellä sitten käytettävissä. Satu Viertiö on tässä se, joka ottaa tästä koppia. Ja tämä ehkäisevän mielenterveys- ja päihdetyön koordinaation kehittäminen jatkuu, eli kansanterveysohjelman yhtenä kärkenä, tämän yhteistyölle hyvinvointia ja terveyttä ohjelman, valmistella olevan ohjelman kärkenä tulee olemaan mielenterveyden edistäminen. Ja mainitsinkin tuosta jo tuosta ehkäisevän päihdetyön toimenpideohjelmasta. Eli THL omalta osaltaan on pyrkinyt asioita edistämään, ja sitä tietoa löytyy tosiaan paljon. Sen takia tässä on myöskin paljon linkkejä. Mutta mä haluan nostaa esille kuitenkin tämän yhteiskunnallisen ison kysymyksen, joka on joka tapauksessa haasteena, että mihin vaikeasti, kun mä tunnen tämän päihdeongelmaisten problematiikkaa vielä paremmin kuin tämän mielenterveyspuolen, niin nostan tämän tällä tavalla esille, että mihin vaikeasti päihdeongelmaisia siis hoidolla, kuntoutuksella, tuolla, mihin sillä tähdätään? Tuossa on itse asiassa meidän kotivessassa oleva kyltti tuolta 60-luvulta. Krapulanhoitoasema, joka oli avoinna 5.30–8.30 ja lauantait suljettu. Mitä se kertoo? Ketä siellä kävi? Ja miksi se oli noin auki? Toinen tämänhetkinen hoitomuoto on esimerkiksi tämä opioidiriippuvaisten lääkkeellinen korvaushoito. Et voi sanoa, että se yhteiskunnallinen tilanne oli kuitenkin hyvin erilainen, että silloin pystyi kuntoutumaan myöskin työelämään. Mutta tällä hetkellä näillä kaikkein vaikeimmin ongelmaisilla on se, voi sanoa, että hyvin syrjässä oleva rooli. Ja tämä on tietysti iso kysymys, että me ei vaan palveluita kehittämällä tätä ongelmaa ratkaista. Täältä löytyy lisätietoja vielä. En käy näitä sen enempää läpi, vaan itse asiassa annan tässä vaiheessa äänen kastehankkejohtajille. Heillä on oma esityksensä, on enemmänkin kuin Lauri Kuosmanen siinä, mutta te esittäydytte varmaan tuossa sen esityksen aikana sitten tarkemmin. Mutta meillä on todella kaikilla alueilla ollut tämmöiset laajat mielenterveyspäihdetyön kehittämishankkeet, jotka kaikki ovat hyödyntäneet mielenterveys- ja päihdesuunnitelman linjauksia. Vähän eri painotuksilla eri puolilla Suomea, jotka sillä alueella on nähty tarpeelliseksi ja tärkeiksi. Yli 20 miljoonaa näihin on tällä kahdella kastekaudella annettu rahoitusta, mutta kyllä sillä on myöskin vastinetta saatu. Ja nyt mä toivotan teidät kastehankejohtajat tänne tervetulleiksi kertomaan omasta puolestanne tästä kastehanketyöstä. Kiitos.